Tällä videolla lähdetään avaamaan TCG-kaupan uusi Trick or Trade Halloween 2024 Bundle-paketti. Tämä Halloween Bundle sisältää noita Trick or Trade Halloween boostereita siis kolmelta eri vuodelta. 2022 vuodelta 8 kappaletta boostereita, 2023 vuodelta 8 kappaletta boostereita sekä 8 kappaletta näitä uusimpia 2024 boostereita, mutta TCG-kauppa heitti vielä tuohon bundleen semmosen kivan pikku mausteen. Nimittäin sinne on myöskin lisätty Pokémon Center eksklusiivi Gengar Sitting Cutie -pehmo, jotka on ainakin tällä hetkellä, kun mä kuvaan tätä, loppuun myyty Pokémon Centereistä. Elikkä niitä ei voi saada yhtään mistään. Niitä ei ole myynnissä enää. Ne on loppuun myyty, mutta jos haluaa tällaisen kyseisen pehmon, niin näitä saa nyt tästä TCG-kaupan bundlesta, joten mun oli pakko saada tällainen. Mun oli pakko hommata tää bundle, koska mä en vielä päässyt avaamaan näitä uusia Trick or Trade boostereita. Mulla on noin kaksi edellistä settiä täynnä, mutta katsotaan, itse asiassa tässä nyt tulee kiva tämmönen battle, että mikä setti tulee niin kuin eniten täyteen, nyt kun avataan kolme eri settiä, kaikki 8 boosteria. Mutta oikeastaan se niin kuin, miksi mä halusin tän, oli tää pehmo. Tää Sitting Cutie Gengar pehmo, tää on niin upea, ja nyt kun on vielä loppuun myyty, niin tää on siis aivan täydellinen paketti. Näitä löytyy nyt TCG-kaupasta, jos kiinnostaa, niin linkki löytyy kuvauksesta, mä heitän sen sinne. Mutta lähdetäänkö availemaan vähän Halloween Trick or Trade boostereita, ja mulla on tuolla tommonen kiva kurpitsa valokin, että vähän Halloween teemaa nyt tässä, mutta joo, itse asiassa voitais eka unboxaa toi pehmo, niin mä näytän sen kunnolla, ja sit avataan boosteri. Elikkä joo, tän niinkun bundlen semmonen kiva lisämauste on juurikin tämä loppuun myyty Pokémon Center eksklusiivi Sitting Cutie Gengar pehmo, joka on siis aivan älyttömän upea. Tää on vaan, tää on niin söpö, mitä ihmettä. Siis katsokaa tätä. Tää on tämmönen niin kuin pikkunen. Nää kaikki Sitting Cutie -pehmot on aina tällaisia pieniä. Nää on niin söpöjä, pehmeitä. Siis, mut silti niin kuin mitkä yksityiskohdat. Tää on ihan älytön. Mullahan itse asiassa on näitä Sitting Cutie -paria niin kuin ennestään. Itse asiassa saattaa ehkä tuolla jossain näkyä, niin mulla on Viipinbeli ja sitten toi Munaläjä. Execute, taitaa niinku sen oikein nimi olla, mutta se on, mulle se on Munaläjä, elikkä Munaläjä, joo. Niin ne kaksi multa jo löytyy aikaisemmin, ja tää istuu sinne kyllä ihan täydellisesti. Ja tää on nyt niin kiva, kun tää on tämmönen Halloween-teemainen, tämmönen kummituspokemon Gengari, ihan sikasöpö. Ja tosiaan täältä löytyy ihan tää Pokémon Centerin lappu, ja niinku täällä lukee, niin Pokémon Center, Gengar, Pokémon Sitting Cuties, Plush. Nää on varmaan mun yhtiin niinku ihan lempparipehmoina ja Sitting Cuties. Sit itse asiassa hei, mulla on Celebikin tämmönen Sitting Cutie, miten mä edes unohin sen? Mut joo, tuolla mun vitriinissä on myöskin Celebi, se on ihan normi se vihreä, niin eli tää on nyt mun neljäs Sitting Cutie. Yeah! Mä kyllä ehkä haluaisin kerätä koko tyyliin kanto, niinku 151 gen 1. Se olisi niinku, se olisi tosi siisti, mutta ei mulla tilaa sellaiselle, mutta tällaisia kivoja on aina silloin tällöin ehkä kiva nappailla. Mutta tää oli nyt oikein hyvä lisä mun kokoelmaan. Elikkä joo, tämmönen pehmo täältä, mä nyt tuntuu, että mä jaarittelin tosta ihan liikaa. Ja sitten tällainen hirveä läjä näitä Trick or Trade boostereita tulee tässä, että niinku jos oikeasti haluaa Halloweenin fiilikseen, niin tää on aivan täydellinen tää bundle. Ja itse asiassa jos on vaikka järjestämässä jotain Halloween-bileitä muksuille, niin tämähän olisi muuten aika kiva, tiedätkö? Joo, mutta tosiaan täältä löytyy 8 kappaletta näitä 2024 vuoden boostereita, jota en ole vielä päässyt avaamaan. Ja sitten täällä on näitä viime vuoden, eli 2023 boostereita 8, ja sitten näitä ihan ekoja 2022 vuoden Trick or Trade boostereita, eli kaikkea pääsee nyt availe tässä. Ja tehdään silleen, laitetaan tähän vaan tälleen kolme pinoa, mä jätän ne ehkä tulee vähän näkyviin tonne. Ja sit voitais vaan vuorotelle avata näitä kaikkia, ja lopuksi katsotaan, että minkä vuoden setti tuli eniten täyteen. Mikä antoi niin kun, no periaatteessa parhaimmat vedot, mut silleen niin kun kaikista täysimmän setin nyt näistä mun boostereista. Ja voitais lähteä liikkeelle tästä vanhimmasta, eli 2022 vuoden. Ja täällähän on heti holo päällimmäisenä. Sieltä Chandelure, Lampentti ja Polteageisti, joo. Mä voisin koittaa näitä jättää sille vähän ehkä näin, niin mä pystyn sit seurailemaan tässä, että kuinka monta erilaista korttia on mistäkin setistä tullut. Seuraavana vuonna oli jo ihan kivasti tehty se, että toi holo ei ole heti tässä ekana. Täällä on Ghastly, sit se on täällä keskellä tää holo Houndstone sekä Drifblim. Okei, 333. No tietenkin ekoista boostereista nyt ei tuplia voi tulla. Itse asiassa ei kyllä mun mielestä ei ole mahdollista silleen, että samassa boosterissa olisi niinku kahta samaa korttia. Ja täältä löytyy Houndoom, ja näissä uusissa on kyllä ihan kaikista hienoin toi holokuvio, kattokaa nyt tätä. Tää on tämmönen kunnon niinku
glitteri, tää holo. Ihan sikasiisti. Tuolla on muuten svirli, mutta tässä on Tilmäski, Okerponi ja Phantom. Okei, ensimmäiset boosterit on avattu. Nice. Ja nyt lähdetään sitten katsomaan, että kuka saa settinsä parhaiten täyteen. Vai voisiko tulla jopa yksi kokonaan täyssetti? Oi. Mewtwo holo, Hatenna, Pumpkaboo, okei. Ei yhtään tuplaa vielä, siellä on nyt 6 korttia. Mä en itse asiassa ole ihan varma, että montako korttia näissä seteissä oli. Hetkinen muuten. Mun täytyykin kohta tarkistaa se, että kuinka monta korttia näissä seteissä on. Mutta tässä on nyt 2023. Haunter, Drevenantti, Drifloon. Äsken tuli Drifblim, eikä Drifloonia. Elikkä tuollakaan ei vielä yhtään tuplaa. Hyvin menee. Katsotaan, mitä tulee täältä tämän vuoden boosterista, että saadaanko täältä myöskin. Okei, uusi kortti. Munkidori. Ja Revenantti, okei. Kaikki veti 2 ekasta boosterista uudet kortit. Elikkä 6 korttia. Kyllä, kaikilla on nyt pelkästään uusia. Ja nyt mä tarkistan sen, että monta korttia näissä seteissä oli. Pikaisen tarkistuksen jälkeen selvisi, että kaikissa näissä seteissä on 30 erilaista korttia. Elikkä 24 korttia vielä per setti tarvitaan. Katsotaan, olisikin muuten aika hauska vetää jokaisesta täyssetti. Katsotaan, kuka voittaa. Elikkä sitten hypätään jälleen kerran tänne ihan ekaan settiin. Okei, ainakin uusi holo. Hatterem on uusi ja Murkrow on uusi. Mä olin täällä alareunassa, mutta tässä on siis tämän booster. Mä yritin samalla siis katsoa näitä, mitä täällä on. Elikkä täällä on nyt 9/30, okei. Ja sitten viime vuoden Halloween boosteri. Nää on kyllä niin kivoja. Ja kun nämä boosterit on silleen tosi edullisia, niin nää on siis, mä tykkään tämmöisistä niinku hauskoista pikkuseteistä. Ghastly, Mimikyu. Ja supetti, mä luulen, että nääkin oli kaikki uusia. Joo, ei yhtään tuplaa oo tullut vielä. Okei, katsotaan muuten, mikä setti antaa ensimmäisen tuplan. Siitä voisi ehkä antaa jonkun pienen miinuspisteen sitten. No ehkä ei, hetkinen, Ghastly. Ei, kun just äsken tuli tuolla Ghastly. Tänne ei ollut vielä tullut Ghastly. Oo, oh, Darkrai, miten upea. Ja Quaxly. Miten on Quaxly Halloween-teemainen Pokemon? Okei, mä ymmärsin, että täällä on Pikachu, mutta miksi täällä on Quaxly? Okei, elikkä ei vielä kenellekään ole tullut yhtäkään tuplaa. Hyökätään tänne. Hatterene. Ei ole vielä tullut Hattereneä tonne. Hatrem tuli. Sinistiitä ei ole tullut. Ensimmäinen tupla osuu nyt tänne näin. Okei, eli tuolla on nyt, montas boosteria me avattiin? 3, 6, 9. Tuolla on 11 korttia siis. Okei. Sitten lähdetään katsomaan viime vuoden 2-3. Täältä löytyy Banette. Sitä ei ole tullut. Houndoomholo ei ole tullut. Murkrow. Okei. Uusia kortteja pelkästään. Eli täällä on nytten 12, jos mä oon nyt pysynyt kärryillä. Eli 11 korttia, 12 korttia. Katsotaan, miten käy tälle tämän vuoden setille. Ja tekää muuten kommenttia, missä näistä boostereista on teidän mielestä hienoin artti. Mä kyllä ehkä sanoisin, että tää kaikista uusin näistä, kun siinä on niin paljon noita niin kuin erilaisia. Okei, hetkinen. Haunteri ei ollut tullut vielä tähän settiin. Sinitsa on uusi holo. Ja Screamtail. Okei. Ihan eka setti 11, muilla on 12, joten ai, 2022 on vähän nyt jäämässä jälkeen, mutta tosiaan jättäkää kommentti, mikä näistä on teidän mielestä hienoin. Ja katsotaan, ei ole tullut vielä Revenanttiholoa, eikä Kubonea, Voltageisti, se ehkä tuli. Joo, se oli ihan ekana korttina silloin, okei, elikkä toinen tupla, mikä tarkoittaa, että täällä on nytten 13 korttia. Ei hyvältä nyt näytä ekalle setille, lähdetäänpä katsomaan. Täältä, kunhan mä saisin tän jotenkin auki, 2023, täällä on Duskull, Revenant Holo. Se on tullu, eli se on tupla, Grievordi ja Duskuli. Mun täytyy nyt tarkistaa täältä. Näitä ei oo tullu, okei, elikkä sitten täällä on nyt, jos mä lasken oikein, 14 korttia. Melkein puolivälissä. Ja sitten, onnistuuko tämän vuoden setti vetää ensimmäisenä? Oi Umbra, miksi tää ei ollut holo? Tää on niin ihan holona. Ensimmäisenä ilman tuplia. Ja! Hetkinen. Ei yhtään tuplaa vieläkään. Okei, ei yhtään tuplaa vieläkään, mikä tarkoittaa, että täällä on nyt 15 korttia. Tämän vuoden Record Tradit johtaa tällä hetkellä. Elikkä täällä oli nyt hetkinen. 13, 14 ja onks täällä nyt sitten 15 ehkä? Vai sit mä oon mennyt ihan sekaisin. Okei, tää on nyt eka. Ja tää on
Tripla. Joo, tää tuli äskeisestä boosterista. Lampentti ja Dusklopsi. Tarkistetaan. Lampentti on myöskin, mutta Dusklopsi on uusi kortti. Elikkä tonne ja nyt mun on pakko laskea. YKK4V6C8Y10Y2KTKT. 14 on nyt tossa ekassa setissä ja mun mielestä 14 oli nyt tässäkin. Ja katsotaan, pääseekö takaisin karkuun. Vähän siltä näyttäisi, nimittäin täällä on Delmise, mitä ei ole vielä tullut. Gengar Holo, sitäkään ei ole tullut. Driflim. Tuliko tähän settiin? Joo, se on tullut. Eli yksi tupla. Täällä pitäisi nyt olla 16. YKK, niin. 16, okei. Okay. 14, 16. Ja sitten tämä viimeinen, jos on 15. Mutta sinne ei ole tullut vielä yhtään tuplaa. Joten siellä menee kyllä aika hyvin tuolla 2024 setillä. Ja tää on uusi, eli numero 16. Mimikyu on uusi numero 17. Ja Grievardi on myöskin uusi numero 18. Hei, tää mun setti muuten täyttyy tosi hyvin. Mitä ihmettä? Okei, siellä on nyt 18 korttia, eli se puuttuu vielä mitä 12. Ensimmäiseen settiin. Mismagius on uusi. Litwick on mun mielestä uusi. Duskull taisi tulla, vai tuliko se tähän settiin? Ei, kun se tuli tonne 2-3. Eli täältä tuli itse asiassa muuten jo. Täältä tuli booster, missä oli kaikki uusia. Nyt mä en enää muista paljon tuolla oli. Olisiko siellä nyt joku 17 jotain? Mä lasken sit ihan tossa lopussa vielä nää, koska nyt mä rupean menee sekaisin, kun nyt on jo niin paljon. Zubatti on uusi. Dusknori on uusi. Drifluuni on mun mielestä jo tullut. Kyllä, se on tuolla. Eli yksi tupla sieltä. Okei, noin. Ja itse asiassa näiden jälkeen tuolla nämä yhdet boosterit. Katsotaan, ei ihan tule täyttä settiä tästä uudesta. Ghastly mun mielestä tuli jo. Joo, se näkyy tuolla. Eli tupla. Ai ai, Darkraikin on tupla. Ja Screamtail, oi oi, 2024 vetää täysin huti-boosterin. Ja sit lähdetään vetää viimeisiä boostereita auki. Hitsitään muuten kivaa avata tälleen. Näin paljon eri Halloween-settejä. Niinku tosi hyvä startti silleen, että jos ei ole näitä aikaisemmin availlut tai keräilly, niin saa kyllä setit aika kivasti täyteen. Gourgeisti on mun mielestä uusi nyt tänne ekaan settiin, joo. Ja niin on myöskin Spinarakki. Murkrow on tullut, eli se oli tupla, okei. Okay. Aika hyvin kyllä toi eka sit kuitenkin veti loppujen lopuksi. Katsotaas 2023 setti, viimeinen boosteri. Täältä tulee, tää on uusi tää Phantom. Houndoom on tupla. Ja mun mielestä joo, Grievardi on tupla. Mutta Phantom oli uusi, yes. Ja sitten vielä viimeinen boosteri, eli Trick-or-treat 2024 boosteri. Ja katsotaan, saataisko täältä nyt jotain vielä. Haunteri on tullu, Sinitsa on tullu, Phantomi. Tää oli ihan eka kortti, elikkä toinen huti-boosteri. Okei, Trick or Treat Halloween Battle oli todella tasainen, ja itse asiassa voittajia oli 2 kappaletta. Nimittäin tasapeli tuli 2022 boosterilla sekä 2023 boosterilla. Nämä molemmat sai 19 erilaista korttia, elikkä 19/30, 11 korttia vajaa täydet setit. Ja sitten tää tän vuoden uusi 2024 boosteri sai 18 uutta korttia. Elikkä ihan vaan siihen yhden päähän jäi. Aika hauska, että oli oikeesti noinkin tasainen. Kaikki nämä kortit on niin upeita, mutta mä kyllä tykkään näistä uusimmista ehkä eniten. Hienoin pääkartti, hienoin holokuvio mun mielestä. Ehkä jopa kivoimmat Pokemonitkin mä sanoisin. Joten toi viimeisin, niin kuin uusin setti on kyllä mun lemppari. Mä tietäkää kommentti, mikä näistä on teidän lemppari. Ja ootteko päässyt availemaan tällaisia, jos ette ole päässyt availemaan, niin suosittelen kyllä tämmöstä bundlea. Tää on tosi kiva. Ja sit kun tähän saa vielä kaupan päälle tämän, tai tää tulee tässä bundlessa mukana, tää Gengar-pehmo, joka on tällä hetkellä loppuun myyty Pokemon Centereistä, tää on ihan älyttömän upea. Kiitos, katsoitte videon, tykkäsit videolle, kanava tilaukseen, niin tosiaan jättäkää kommenttia, mikä näistä Trick or Treat -seteistä on teidän lempari, ja me nähdään sit seuraavassa videossa, ei muuta kuin hyvää Halloweenin odotusta.